onneksi olkoon Suomen mestaruudesta. Kuinka monesta nyt oli sun kohdalla? Luultavasti 16 Suomen mestaruudesta. Mä oon melko varma. Eli kokenut mies on tällä hetkellä haastattelussa. Milloin sä oot aloittanut pelaamaan? Kauan sitten. Nyt mä olin joskus 70-luvun alussa. Kavereiden kanssa pelaatiin. Kyllä, ja sieltä asti on billeri kulkenut koko ajan elämässä mukana. Joo, 4 vuoden tauko oli jossain ihan 80-luvun loppupuolella. No mites täällä nyt sitten näin päällimmäiset mietteet äskeisestä hienosta finaalista, upea kontra ja hieno ylikulmaan ratkaisu siinä, niin mitä mietteet? Se oli semmoinen masokisti märkä päivä oli koko matsi. Kaikille billeri-ihmisille toi ehkä aukeaa jollain tavalla, ja niille, ketkä on juuri tullut seuraamaan lajia, niin ei niin kauheasti, mutta joka tapauksessa se on sellainen vähän sellainen do or die hetki, eli silloin tehdään, kokeillaan puun paikka ja katsotaan miten käy. Mites pelaajan näkökulmasta olosuhteet talolla tällä hetkellä, niin miten, oliko hyvät olosuhteet pelata? Siinähän loistavat muuten, mutta kun ei ole tottunut noin liukkaaseen verkkaan, ja se tietysti tuo kaikille selkeästi. Kaikilla menee päälle verot pitkäksi tai jää lyönti käteen. Et se on liian vähän suurkilpailu ja pitäisi päästä enemmän tämmöisiä pelaamaan. Kyllä, niin. Sulla kun niitä on nyt niin vähän näitä. No, näitä on kauan sitten. Kyllä. Mones kertaa oli sulla täällä talolla? Kolmas talolla on. Hyvä. Entäs tulevaisuuden tavoitteet? Mites ensi kausi? No, mä pähkäilen vielä. Nyt mä pelasin 2 kertaa. Elikkä straightin SM ja tänne 60-sissä. Mut kyllä mä ja melko varmasti jatkan 50-sissä ensi syksynä. Hyvä, sitten nähdään uudestaan näissä merkeissä mahdollisesti. Eli onnittelut vielä mestaruudesta ja tsemppiä jatkaa. Kiitos.